Minä olen Jurpo Jarppinen ja minä olen erityisen vihainen näiden väkivaltapelien takia! Väkivalta... Minä olen aina halunnut pistää nämä väkivaltaiset murhatapposimulaattorit bänniin! Ja jos te luulette, että minä hiljenen, niin en todellakaan hiljene, koska nämä väkivaltaiset pelit pitäisi kieltää lailla! Ja jos te vielä kommentoitte minun videoit, että Jurpo Jarppinen on väärässä, niin silloin minun pitää näyttää teille uudelleen ja uudelleen, että kuinka väkivaltaisia nämä murhatapposimulaattorit oikein on! Tämähän on aivan väkivaltaista. Tällaiset saasta pitäisi pistää bänniin. On ne japanilaiset niin neroja, ne ovat keksineet erittäin väkivaltaisen murhatapposimulaattorin, jossa sinä olet egoisti hippi ja sinä olet erittäin julma terroristi ja sinä murhaat viattomia sotilaita ilman mitään syytä. Ja tietenkin kaikki Final Fantasy 7 -fanipojat pitävät tätä paskaa kaikkien aikojen parhaana pelinä, koska peli on niin iki-ihana klassikko, koska tuo nainen kuolee, koska Sephiroth päätti tappaa hänet ilman mitään syytä. Hurraa, täältä tulee Sephiroth! Hoijaa, nyt minä olen kaikkien aikojen kaunis mies nainen täällä! Mitä väkivaltaa! Ja tämän takia Final Fantasy 7 on kulttiklassikko. Minä sanoisin, että Final Fantasy 7 on kulttiklassikko väkivaltaisuutensa takia, koska sinä olet massamurhaaja ja sinun tehtäväsi on räjäyttää ydinreaktorit ilman, ja sen jälkeen päähahmo pyörittelee miakkaansa innokkaasti. Ja tämän pelin koko tarina on, että tuo päähahmolla on niin traaginen menneisyys. Minä sanoisin itse, että traaginen on sama kuin ottaisin vessapaperin ja repisin sen kahtia. Se on yhtä samanlaatuinen kuin tämä Final Fantasy 7 tarina. Ja tietenkin, koska japanilaiset on niin minipelihulloja, niin ne pistivät tähän peliin pieniä väkivaltaisia minipelejä, jossa ei ole mitään järkeä. Huomaatteko nyt, että miten järjetön peli tämä Final Fantasy 7 oikein on? Minäkin voisin tehdä ihan samaa paskaa ottamalla paperikassin ja yrjämällä siihen ja heittämällä siihen sitten paskaa ja sitten pistämällä sinne tämän pelin. Ja sitten minä ravistaisin sitä ja voila, siinä olisi uunituore Final Fantasy 7 väkivaltaisuudella näystettynä. Siis todellakin tää peli pitäisi kieltää lailla ja se pitäisi pistää pysyvästi bänniin. Tää peli antoi mulle taas niin mahtavan päänsäryn, perkelee.